Ohojakka, on ihan tylsää. Pihalla sataa ja myräkkä on. Miten tän oikein pääsisi tekemään mitään halua? No voi jee. Ja täällä pitää nyt sataakin ihan näin paljon. Mitäs me nyt oikein voidaan tehdä? Taisin mennä etsimään kavereita. Missäköhän Turbo? Ai hei Turbo, moi! Mites sulla? Ihan hyvä. Täällä vaan tosi tylsää. Mennään tietokoneelle. Niin. Hei, tules nyt Turbo sieltä. Joo, siis mikä nyt on homman nimi? Google, joo. Ja kiitos. Hei wow! Missäs? Facebook. Aika mahtavaa. No niin. Käytetään hiirtä. Hei! Turbo Zebran normipäivä. Jee. Tässä minä! Vaha!